Moikka! Tervetuloa tänne maagiseen Vantaan netti-tv:seen. Naistenpäivän kunniaksi esitämme Eeva Wallströmin lehdistötilaisuuden Helsingin Jahallilla. Eeva kertoo ottelustaan Marisol Reijesia vastaan. Toimittajana on Vantaan netti-tv:n Kari Varvikko. Hyvää päivää! Selvisikö sulla Eeva? Minkä takia ottelu? No kai se ihan, en mä tiedä. Ois se loppunut varmaan muutaman sekunnin sisällä joka tapauksessa vähän huonommin. Et kyllä se otti niin pahoja. Mut yllätyitkö silti, että se loppui noin? No, yllätyinkö? En mä tiedä. Ripa sanoi siinä kulmassa ennen matsia, että nyt alat lyömään sitä oikeet niin, että Likka pääsee kotiin. Sitten mä rupesin lyömään ja sitten se loppui. Et yleensä kun Ripa käskee jotain kulmasta, niin se olkoon sitten laki. Sä näytit aika hämmästyneeltä siellä. Se pyyti kyllä revanssia jo, mutta oli hän nyt koko ajan yhtä maalia. Ja sit, kun mä en tiennyt, kun mä oon ollut 8 erää ottanut aiemmin, niin enkä mä tiennyt kanssa, että lähteekö hän lisäämään tahtia, niin mä halusin vähän niin kuin malttaa ja katsoa. Ja sit yleensä kun muutama erä on mennyt, niin sit mulla alkaa kulkea hyvin. Niin mä en vittu lähteä hosua heti alusta, vaan kun oli varaa katsoa vähän, niin odottaa. Ja sit nyt alkoi niin kulkea. Kyllä mä nyt väitän, että se ei olisi kuitenkaan pystynyt mitään. Niin. Turhaan se siinä tuulitteli mun mielestä. Olitko tyytyväinen omaan nyrkkeilyyn? Olin erittäin tyytyväinen mun omaan nyrkkeilyyn. Kaikki se mitä piti sujuu, niin sujuu hyvin. Mutta kyllähän mulla oli huomasin itse selkeitä puutteita, mitä ei nyt tullut niinkään esille, kun vastustaja ei hyökkäänyt. Mutta kyllähän mä heti kun se lähti vähän enempi hyökkäämään, niin kyllähän mä heti meni vähän itse kuoreen sen sijaan, että heti lähtisi vastaamaan siihen, että onhan mun paljon kehitettävää. Mutta pystyn ottelemaan mun omalla tasolla. Just se vasen osui joka kerta, kun mä lähdin sille, että ihan vaikka vaan heitin, niin joka kerta se osui ihan, ja aina kun mä lähdin lyömään sitä oikeet, niin se meni, ja kun Ripa pyyti lyömään vartaloa, niin sekin meni. Ja ennen kaikkea mä olin iloinen tuosta valmistautumisesta tuossa pukkarissa, että mä olin tosi rauhallinen ja oli tosi hyvällä fiilikset. Yleensähän mä saakelin kireä, kun mä lähdin sinne, mutta nyt oli vaan semmoista niin kuin mä tiesin, ja mä mietin, kun siinä kun toi Tuukka vielä kuulutti siinä, kun katsottiin, mä ajattelin, että nyt nauti. Oli tosi hyvä, mä huomaan kunto riittää tolla, silmä oli hyvä ja uskon, että olisin pystynyt lopettamaan sen ihan muutaman sekunnin päästä. Niin tässä oli ehkä se hyvä tilanne, kun se verrattuna siihen yhteen kisahalliotteluun, jolloin sä säikähdit satutit, kun sä et ottanut sitä vastustajaa, kun sä pudotit sen kesken kaiken lattia. niin. Joo, no se oli kans opettelemista tähän maailmaan ja tähän lajiin. Kyllä mä silloin säikähdin, mutta en mä nyt säikähtänyt. Et jos nythän viime keväästä tähän, niin on niinku mennyt huimasti eteenpäin, koska mä oon pysynyt terveempänä nyt. Jos mä pysyn terveenä kevääseen saakka, niin voi olla, että mä oon, mutta en mä kyllä vie keväällä ehkä. Mä nyt veikkasin, että mä en oo keväällä vielä valmis. Koska se ranskalainen likka on sairaan kova likka. Oon voittanut 2 kertaa amatöörinä, mutta se on ihan eri juttu. Nyt jos mä ajattelen, että mä otan pienillä hanskoilla sitä vastaan, niin mua pelottaa se ajatus oikeesti. Et siis on se ranskalaisen nimi? Miriam Jomas. Mutta siis totta kai sit kun rupeaa jos se on niin, että mulla määritetään ottelemaan keväällä EM:ssä, niin sittenhän mun on oltava valmis ja vie se eteenpäin sillä, että olehan tää täällä oli enemmän voittoja kuin mulla, tuplasta enemmän matseja kuin mulla, sillä oli 20 erästä matsia takana. Et olihan se silleen kokenut likka. Eikä sitä tiedä tämän vastusta. Hänestä ei löytynyt yhtä ainuttakaan videota. Mä en ollut nähnyt kuin yhden valokuvan. Et eihän sitä tiedä millainen se on, millainen taso siellä on. Huomasin mä nyt ekas minuutiksi, että mä kerkin ja mä näen ja vaan se nuppoo. Joo, mä silleen vaan silleen, että pikkasen pitäisi kuitenkin vähän koventaa, jos se ranskalainen tulee sen vastaan. Mut mulla on koko ajan laitettu semmosia vastustajia, mitkä on mulla on ollut mun mielestä mun tasoa nähdä liian kovia, jos mietitään silleen, että mun pitäisi hakea aina toisaalta. Joo, kyllä. Että tää on, ja sitten minkä tasoinen tää sattuu sopimaan mun tyyliin. Että toisille tää olisi voinut olla vaikeampi, et ei sitäkään oikein voi sanoa, että tän tasoisia raahataan. Se kuulosti vähän, koska listaa katsoen se oli mua parempi.
Joo. Ja se pyyti revanssia heti, että piti niinku itteensä kyllä parempana. Ja eikä se aina tarvitse hirveän kova matsi, että vie eteenpäin, koska mun mielestä me ollaan treenattu ihan helvetin kovaa viime keväästä saakka. Mä en muista koskaan mä olisin reenannut niin kuin kovaa ja tasokkaasti niin kuin tätä varten, niin kyllähän se palvelee huomaa, että ne asiat toimii, mitä ollaan tehty. Kyllähän se tuo niin kuin itsevarmuutta. Että jos reenataan hirveästi ja homma kusisi joka tapauksessa tavallaan. Ja sit niin kuin se, joo. Ja sit olisin vaikka kuntonyrkkeilijä vastaskehässä, niin se on vaikeet joka tapauksessa silloin, kun sä oot siellä. Mites voimahankintapuoli on toivottavasti, olette paljon hankkinut voimaa ja muuta, niin huomasiko nyt kehässä selkeästi, että ei ollut enää se pienempi tyttö, vaan pystyi vähän rähjämään? Nyt mä olin musta isompi tyttö. No kyllä se kaiken kaikkiaan niin kuin, isku oli terävä ainakin ja sit itse varmuutta sitä kautta, että mä alan olla sen kokoinen, mitä mä oon joskus ollut. Et nyt mä joudun vähän jumppaakin painota ja mehän vaan mennä suoraan puntarille. Tuoko se kova kunto myös sen rentouden? Tuo. Ja mä tiesin heti, että jos on lisää tahtia, mä voin lisätä tahtia. Mä mietin koko ajan, että pitäisikö mun nyt lähteä rähinöimään, mutta sit mä niinku, että yritän tehdä nyt mitä ripaat niinku pyytää. Eikä niinku sillä malttamattomuudella, mikä on ollut mulle ongelma, niin lähtee pilaamaan sitä. Et lähdetään niinku räheeseen nyt ja niinku leukapystyssä. Sä ootkin ymmärtänyt, kun sanot, että sulla on vielä kondista siihen kevään matsiin. Ja kuitenkin sulla on kova kunto, niin miten kova kunto pitää olla? Miten sä vielä lisät? Sulla pitäisi saada vastustajia paljon, että sun kokemus lisääntyy, jos sulla nyt jo on kova kunto. Pitää olla kovempi kunto, koska nyt mä oon vasta ollut puolisen vuotta sen verran terve, että mä pystyn harjoittelemaan kunnolla. Mä en esimerkiksi vieläkään juokse sen selkävamman takia, että kyllä mä näen, että puoli vuotta lisää ainakin kovaa reeniä ja 8-10 erää on sitten taas aika paljon enempi. Ja sitten jos toinen painostaa, toinen on kova lyöntisempi. Itse jos ottaa niinku, vaikka vartaloiskoja paljon, silti kunnon pitää kestää. Ja myös jos on semmoinen päivä, että jännittääkin vähän enempi, niin pitää silti kunnon kestää. Et nyt mä olin suht rento. Eihän ikinä ole semmoista maksimia, että niinku, tää on paras kunto, mihin pääsee. Aina niinku, voi olla paremmassa kunnossa. Kiitos Eeva. Kiitos.